sen näkee naamasta, jos jää hallitusvastuuta saamasta. Tai näin ainakin Orpo on hyvesignaloinut. Toki tässä hyvesignaloinnissa on vähän hämäriä sävyjä, sillä monia lakiesityksiä vedetään todella voimakkaalla kiireellä läpi siitä huolimatta, että hallitus on päässyt hyvin myöhään aloittamaan ja lomailut ja muut on siihen vedetty päälle maksimaalisesti. Ja siitä huolimatta tässä tämän vuoden loppuun mennessä yrittävät kovasti vetää läpi erinäköisiä taloustavoitteita. Vähän niin kuin lapasena pidettyllä Petteri Orvolla olisi mielessä semmoinen strategia, että hallitus kaatuu väistämättä hyvin pian ja kokoomuksen haluamat talousjutut pitää saada läpi ennen tätä ja sen jälkeen on ihan yksi ja sama, että mitä tehdään, koska no, jos semmoinen hyvin perussuomalaista politiikkaa ajava hallitus kaatuu, niin ei se välttämättä suuri tappio kokoomukselle ole. Mutta pysytäänpä vähän kosketuksissa tähän politiikan vallitsevaan tilanteeseen. Every time we be in touch, I had this feeling. Every time we touch, I feel I could die. Kevään puheenparsi on ollut se, että ei saa kaivaa vanhoja asioita ja vanhojen asioiden kaivelun kieltäminen on muutenkin ollut hyvin korkealla. Esimerkiksi kun otetaan kantaa, että mihin journalistit saavat vapaassa maassa vapaana lehdistönä ottaa kantaa ja mihin eivät ja näin edespäin. Ja tässä ilmapiirissä on kieltämättä hauskaa huomata, että vaikka sitä vanhoista ei saa puhua, niin silti kuitenkin käytännössä sitä keskustelua hyvin voimakkaasti sysätään menneisyyteen, jopa megavanhaan menneisyyteen, eli RKP:ltä on pyydetty vakavia anteeksi pyyntöjä ja kaikkea muuta vastaavaa jostain äärimmäisen vanhasta, mikä on jotenkin ironista. Ja toisaalta hyvin helposti tässä on näyttänyt siltä, että perussuomalainen uhriutuminen on jumiutunut esimerkiksi tähän Junnilan pesukarhuun. Mielenkiintoista on, että Junnila puhui hirveän monesta muustakin asiasta ja ilmeisesti tämä lumiukko oli semmoinen esimerkiksi, että se oli liian pätevä, että sitä ei voida kyseenalaistaa, niin leikitään banaanit korvissa, että sitä ei ole olemassa ja sen takia sitten uhriudutaan tästä pesukarhusta. Minun silmään tämä tietysti näyttää vähän hupsulta, koska no Junnila ylikäytti sitä pesukarhua niin paljon, että se oli semmoinen koirapilli, joka ylikäyttöönsä vuoksi menetti kaiken funktionaalisuutensa kaksoisviestintänä. Kaksoisviestinnän ideahan on se, että sen salaviestin pitäisi olla jotenkin vaikeasti nähtävissä joillekuille. Nyt se ei ole vaikeasti nähtävissä kuin idiooteille. Mutta tämä menneisyyden kaiveleminen on tietenkin jännä asia, koska vaikka sitä ei saisi tehdä, niin jopa Jussi Halla-aho toivoo, että sitä tehtäisiin ihmisten Venäjän mielipiteistä, mikä on tietenkin hyvin mielenkiintoinen asia nostaa esiin perussuomalaisena. Et se on ehkä semmoinen, että itse perussuomalaisena välttäisin kyllä loppuun asti tämän kortin ulos he vetämistä, koska me kaikki tiedetään, mitä se tarkoittaa. Mutta samanaikaisesti tietysti no, perussuomalaiset on niin taitavia kuin ne on, että ei ne osaa edes Suomen lippua oikein laittaa. Se, niiden kyvykkyys on vaan niin omalla tasollaan kautta linjan. Samanaikaisesti on mielenkiintoista huomata, että miten muut puolueet kuin perussuomalaiset ovat reagoineet tähän niin sanottuun rasismista koko ajan keskusteluun. Ja RKP:llä siihen on tietenkin legendaarisen erikoisia vastauksia, että ne ihmiset ei ilmeisesti tiedä, että maa on pyöreä ja vesi virtaa joessa alaspäin ja aurinko nousee aamulla. Ihan mielenkiintoinen strategia, tuttu myös perussuomalaisesta politiikasta aikaisemmin. Toki tämmöinen tietyn näköinen amnesia ja aivottomuus näyttää vaivaavan myöskin Orpoa, eli meillä on tämmöinen ilmoilla oleva teema, että
pitääkö noita ihmisiä päästää päättäjäksi vai pitääkö ne laittaa jonnekin terhokotiin. Tulee mieleen se vanhanen, kun aikanaan kävi hiihtelemässä ja juttuja oli ja sitten ei mitenkään muistanut, voi voi kun unohtui tietyt asiat, niin vähän samanlainen tämmöinen henki, että jos dementia on tolla tasolla, niin ehkä on ihmiselle muitakin paikkoja kuin maan ylin johto. Ja se, mihin mä tässä haluan kuitenkin ehdottomasti tarttua eniten, on se, että kokoomuksesta tuli aivan mainio ehdotus. Semmoinen ehdotus, joka olisi tosi kätevä, jos haluttaisiin perustella, että kokoomus ei ole natseja. Huomatkaa, perussuomalaiset ei tätä aloitetta vetänyt, vaan kokoomus, ja se oli se, että kielletään natsiliput. Tähän tietenkin liittyy jonkin verran keskustelua, jossa yleensä se sävy oli, että ei natsilippuja voi kieltää. Tosin täällä oli seassa myös paljon semmoista mielipiteilyä, jonka perustana oli se, että jos samalla kielletään kaikki tämmöiset kommunistiset ja muut vastaavat symbolit, niin sitten se on ihan ok, mikä kertoo siitä, että näiden ihmisen näkemys ei enää ole se, että on joku tämmöinen teoria siitä, että mitä on sananvapaus, vaan ideana on se, että täytyy jotenkin tehdä mitä tahansa, ja sitten jos se rankaisee väärää mieltä olevia tai koetaan sellaiseksi, niin sitten se on niinku ok juttu tehdä välittömästi. Eli kysymys ei enää ole siitä, että mikä on oikein, vaan se, että saadaanko siinä sivussa jonkinnäköinen rangaistus vassareille tai jotain muuta vastaavaa. Tämä muistuttaa aika paljon itse asiassa myöskin tätä vaihtoehtoharhaa, mikä on, että moni haluaa, että media on tasapainoinen ja reilu ja neutraali siinä vaiheessa, kun vastassa on aina se eri lailla ajatteleva, tosin jos ja vaan jos se eri lailla ajatteleva ajattelee samalla tavalla kuin tämä kaveri itse, että se kaava esimerkiksi konservatiivien kohdalla on se, että aina kun ne puhuu sukupuolesta ja siitä, miten se on helppo biologinen tosiasia, ne ei halua vastapuolelle sitä tyyppiä, joka sanoo, että gender on kulttuurinen konstruktio ja kertoo, että miksi se on kulttuurinen. Ne ei kaipaa tällaista hämmennystä. Päinvastoin tätä hämmennystä pitää ajaa pois. Mut muuten ne on kyllä sitten semmoisia, että tässä meillä on ilmastonmuutosta ja rokotteista käsitteleviä tiedemiehiä, niin ne on tutkinut koko elämänsä tätä alaa ja näin edespäin, niin tasapainoksi niiden kanssa annetaan sitten tämmöinen heidän kanssaan erimielinen kouluttamaton idiootti. Silleen, nice. Ja tämä tasapuolisuusharha on vähän tällainen hupsu asia. Mutta samalla me huomataan, että se on todella todella hupsu, koska meillähän oli tässä tämä Elias Koski-kriisi, mikä oli tämmöinen silakkaliikkeen tyyppi, jolta tuli sellainen, että no niin, nyt meidän täytyy saada näitä tällaisia asekerhoja takaisin. Ja siinä oli vähän semmoista henkeä, että ne 19-18 punakaartit voisi olla kiva juttu. Semmoisia sävyjä tässä on moni nähnyt, koska itse ei ole tästä samaa mieltä, mutta sehän oli hirveän paheksunnan aihe. Nyt meillä on sitten tämä Aatu Puisto tullut kivasti ulos sieltä oikeiston puolelta ja hän on puhunut suojeluskunnista ja vaikuttaa kovasti siltä, että sävy ei ole yhtään samanlainen, siis oikeiston puolella. Että jotenkin tämä suojeluskunta on okompi, mikä on hyvin mielenkiintoinen huomio, koska tämä näyttää just sen, että entä se toinen puoli, se koskee aina vaan sitä, kun joku tekee semmoista, mistä ne ei tykkää. Ne haluaa aina sen osallisuuden, ne aina haluaa sen niiden kannan puhujan joka paikkaan. Mutta miksi me haluttaisiin mitään tällaista, koska se ei aja mihinkään hyvään. Se ei aja mihinkään hyvään, sanoo Valtonen tähän mitä tahansa. Valtonenhan on tullut siihen, että pitää päästä persut ja kaikki muut tällaiset äärioikeistolaiset puolueet eduskuntaan. Hän tietysti hommafoorumilaisena mun käsittääkseni, niin tämä nyt ei ole sinänsä yllätysmielipide. Mutta tosiaan tämmöinen ylilautahommailuhenki, niin joka tapauksessa hänen tässä puheessa on. Ja se ajatus on se, että ne maltillistuu, kun ne päästetään valtaan. Mutta itse mä näen, että jos nyt kuuntelee noita Purra ja Halla-aho uhriutumispuheita näistä heidän puoluekokouksistaan, niin joo. Ja toi ei voi olla mikään vahinko, koska puoluekokous on iso tapahtuma, ne puheet kirjoitetaan, jokainen sana niissä on mietitty. Joko toi on tahallinen, toi sanavalinta siitä, tai sitten ne ei osaa, jolloinkaan ei niiden paikka silloinkaan ole kyllä hallita. Et niillä on tällaista sävyä, että se demokratia pitää jotenkin saada ohitettua, ja siellä ihmiset lietsoutuu selkeästi hyvin voimakkaasti. Ja tää on hirveän hauska, koska no, niin me tiedetään, että miten laadukasta tämä keskustelu näiden ihmisten kanssa aina on. Et ei saa liittää heihin rasistia ja natsileimaa, mutta siitä huolimatta täällä puoluekokouksessakin, niin
jotenkin Suomen sisu, joka siis on poliisi ääriliikkeeksi leimaama, niin on siellä mukana ja muuta, että tällainen jännä taas livahti takaovesta heti sisään. Ja pikemminkin näyttää se, että mitä enemmän niillä antaa valtaa, sitä enemmän ne lietsoutuu, ja sitä enemmän se lietsoutuminen menee myöskin muihin puolueisiin. Ja nämä muut puolueet on nyt sitten esimerkiksi kokoomus. Ja tämä mun mielestä näyttää sen, että ei tämä näytä siltä, että tämä meno rauhoittuu ainakaan sillä vallan antamisella. Ja itse asiassa se tilanne näyttää täsmälleen päinvastaiselta. Ja miksi niin käviskään? Ei kukaan maahanmuutonkaan kohdalla sano, että hei, me saadaan maahanmuuttajat kuriin sillä, että me otetaan Milan Jaffia, me maltillistetaan se sillä, että me päästään se tekemään korkeinta politiikkaa ja annetaan sen tehdä päätöksiä kaikkien puolesta. Niin tämä on se, millä islamistit saadaan maltillistettua, kun niillä annetaan helvetisti valtaa tehdä ihan mitä ne haluaa. Joo, näin se on aina toiminut. Every time we be in touch, I had this feeling. Every time we touch, I feel I could die.